Moi! Tässä jaksossa puretaan Omegasta perä pois. Se syy, miksi mä sen perän nyt puran pois sieltä, niin on se, kun se vuotaa öljyä. Toinen Stefa on tullut tiensä päähän. Ja varmaan ihan orkki Stefat sieltä. Ne on sitten niin kuin yli 30 vuotta vanhat, niin ei mikään ihme, jos vähän rupeaa vuotaa. Niin mä oon ihan molemmanpuolinen Stefat. Ja sitten samaten kun se perä ei aina lukota, niin mä vaihan siihen noin kitkälevyt. Yleensä noin Omegoiden perät tulee kuntoon ihan vaan öljynvaihdolla. Mutta mä oon vaihtanut tuohon niin monta kertaa öljyt ja ne on ihan GM orkkisöljyt se sille lukkoperän lisäaineella, mutta ei siihen tule mitään niinku muutosta siihen. Välillä se tosiaan, ei se lukko pidä. Kokeillaan vaihtaa noin kitkälevyt. Kitkälevyt tuli Racing Diffit Serbiasta. Ja kun mä tilasin ne, niin en mä nyt kahden tarkkaan lukenut, että mitäs kaikkea siihen maksui tuleekaan päälle. Serbiahan ei ole EU-maa, eli siihen tuli tullit ja arvonlisävero päälle. Kyllä melkein kannattaa Suomesta tilaa sitten, jos on tarvis noille. Niillähän on myös suomalainen maahantuoja. Mutta pitäisi ottaa enemmän selvää aina kaikesta ennen kuin rupeaa mitään hätkäilemään. Tilailee osia jostain ulkomaalta. Välillä sattuu saamaan Suomestakin ihan hyvää hintaa. Eiköhän aleta kumminkin purkuhommia ja puretaan toi perä irti. Aloitetaan irrottamalla molemmilta puolilta vetarit, jotka lähtee, kun ottaa 6 pulttia irti. Sen jälkeen otetaan renkaat pois ja vedetään vetari pois perästä. Vetari irtoaa, kun nykäisee sit reippaasti. Molemmat vetarit lähti irti ja lähti kyllä yllättävän helposti. Et useinhan nämä kuusiokoilapultit, niin ne ei kyllä meinaa aueta millään, mutta nyt aukesi pulttimopolla ja pitkällä jatkolla lähti niin tosi hyviä. Oli ihan ilo ottaa irti. Seuraavaksi sit varmaan sieltä irrottaa sieltä perän takaa ne 2 semmoista U-mallista kiinnikettä. Ja ruvetaan laskemaan sitä apurunkoa alaspäin. Ja niin tietty kardaani varmaan kannattaa irrottaa, kun se ei muuten kyllä onnistu se homma. Se on kardaani kiinni. Pulttimopo hommiin ja mä koitan saada kameran sinne alle. Niin katsotaan kun käy. Sitten peräirrotus. Kameran laitoin teipillä iskariin. Eli kardaani irti. Laiskana en irrottanut kuin perän laivan nivelestä. Sitten ABS-sensorit irti. Nekin irtoaa kun vetää vaan oikein reippaasti. Au. Ne lähtikin ihan vaan voimalla. Irrotetaan seuraavaksi noin apurungon takimmaisten kiinnikkeiden pultit. Sitä varten pitää laittaa tonne joku tuki, ettei se apurunko putoo sieltä alas. Ja ennen kuin apurunkoa rupeaa pudottaa, niin myös iskarit on pitänyt irrottaa tuolta alapäästään. Sitten itse peräirrotus. Tässä kun on A-omegan perä, niin apurunkoon on porottu 3 reikää, jolla perä kiinnittyy siihen. Ne pultit on aika ahtaassa paikassa, mutta kyllä niihin pääsee. Myös takakannen pultit mä oon tässä jo irrottanut. Etummainen pultti oli hankalin ja siinä kierteessä oli varmaan ruostetta. Eli sitä joutui silleen aina joku 1/4 kierrosta sieltä ruuaille pois. Ja siinä meni varmaan joku vartti, että sen sai ruuvattua siitä. Niin.
Nyt perä on irti ja sen voi tiputtaa alas. Nyt perän purku. Eli takakansi irti, jolloin öljyt tulee ulos. Siinä on astia sitä varten, ettei öljyt valu ihan mihin sattuu. Isompi ratas lukkoineen irtoaa, kun laakerin koolit saa irti. Ne voi olla hankalat irrottaa. Sitten lukkorenkaat irti pihteillä ja sen jälkeen stefat pois. En ole ihan varma, mutta epäilisin, että noi lukkorenkaat on eri paksuisia, millä säädetään ton perän välykset, joten kannattaa laittaa ne samilla paikoille takaisin. Tosiaan, kun tuo perällä on ikää yli 30 vuotta, niin kannattaa puhistaa ne aika hyvin, että se mahtuu se ulkokooli sieltä tulemaan. Ainakin pitää putsata. Stefan tiukemmat kuin kooli. Nyt kävi kyllä munkki. Toinen ulkokooli lähti vääntämällä pikkuvarrella ja toisen irrotin ihan C-puristimella. Noi koolit ei ollut kovin tiukasti kiinni sit kuitenkaan. Niissä on myös tommoset isot ohorenkaat, että ne tiivistyy tohon perän runkoon. Ja semmosethan multa sit vielä puuttuu, että ne pitää jostain hommata. Seuraavassa jaksossa sitten lukkoyksikön levyjen vaihto ja kaiken kasaus. Kiitti kun katsoit ja nähdään taas seuraavassa jaksossa.